Saipa on paras. Saipa on huono. Siihen asti kun nyt kalpaa. Jokerit on paras. Kalpa vie! Jokerit on paras. Jokerit on paras. Se on huono joo. Parempi kuin Kalpa. Jokerit on ihan huono. Se pelaa tossa noin. Ai. Mä pelaan tässä. Ai. Mä pelaan tässä.
YouTube. Kyllä. Juffa. Voi. Tänne on alapuolella. Kyllä. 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 Vaihto!